Joo. Elikkä tuli tosiaan tuolta Thomanilta tilattua USB-mikrofoni. Ja se on nyt tullut ja ajattelin tehdä tämmösen pienen unboxausvideon tästä ja aletaan aukoilemaan tästä. Tuosta edän sivuun. Tästä tämmöisellä pienellä sieniveitteellä auki kätevästi. Sekin voisi tietenkin auttaa, jos tää olisi oikeasti terävää. Noin. Hyvin on. Tuli ainakin paketti perille ja ilmatyynyjä. Pitää sitten ehjän. Ja itse mikrofoni. Ainakin niinku painava pakkaus. Näin pienen kokoon kun aattelee. Jotain Thomanin lappuja. Music is our passion. Joo. Tässä on itse mikrofonin laatikko. Vähän likaa kertynyt kuljetuksessa. Se näkee edestä tämän laatikon ja Samsung lukee siinä. Vähän näkyy mitenkään sen voi taittaa sitten kasaan jalat kätevästi. Takana on jotain saksaksi lukee. Thomann tosiaan saksalainen liike, niin sitten saksaksi on nuo teipit auki. Näin. Jaha. Joo, tuli se sieltä. No kyllä ainakin kiiltää tuo sivu on nyt hetkeksi aikaa. On meinaa sitten niinku pikkusen hyvä tuntuinen mikrofoni. Tuommoinen krominen pinta ja muutenkin hyvä metallinen. Pohjaan on saa mikrofonitelineeseen ruuvata, jos sellainen löytyy. Itse laitan tämän vaan sitten pöydälle. Se on siinä mun mielestä ihan hyvä. Tästä jos katsoo, niin näkee tuossa on, kun tähän kytkee kuulokkeet, että kuulee oman äänensä ja voi kytkeä tuohon nuon. Niin tästä pystyy säätämään sitä äänenvoimakkuutta ja tässä keskellä on mute.
micro USB-liitin. Siitä sitten koneeseen menee. Mutta katsotaan mitä muuta löytyy laatikosta. Tässä on se itse USB-kaapeli täällä. Micro USB tosiaan kyseessä. Pituutta on ihan tarpeeksi pöytäkoneessakin käytettäväksi, että saa tarpeeksi lähelle. Hieno kantopussi. Pitää sitten hyvin kiiltävänä ja näin. Lippuja ja lappuja. Eipä mitään kovinkaan ihmeellistä. Mutta tosiaan tämmönen tuli hankittua, että näkee sitten oliko 78 € arvoinen ostos. Laittaakin se heti tänne pussiin. Mutta se oli siinä ja toivottavasti nautitte ja hyvää päivän jatkoa.